Mình đang self edit con này hasu asenos yritin nukkua, mutta siinä ei tullut mitään kuin mahan polttaa ja päätä särkee. Ja mä olen kyllä kuvannut muutama vlogin täksi päiväksi, mutta tänään vielä TikTok-live ja tänään ei oo kävellyt päivä, vaikka piti olla, mutta en mä pysty vaan menemään tonne ulos aina tällä hetkellä. Eli siis joo. Äsken tosiaan yritin nukkua. Päikkarit. Toivottavasti M15 ei tule tähän liveen. Sen kävi jo äskeisessä liveessä, mut tänä viikonloppuna toi nettiyhteys ei ole oikein toiminut ollenkaan. Ja pelivideo ei ole vielä latauksessa. Tammikuun viimeinen taistelu, niin sanotusti. On sen pelivideon nimi. Eli siis joo, tänään joo kävelypäivää. Katso nyt miten olo tästä, no ei ne vai kokeneeko ollenkaan. Tiistaina ei ole sitten kokouspäivä ollenkaan. Tiistaina ehkä pitäisi varmaan kävellä kotiin. Tai sitten soittaa taksiin, en ole varma vielä. Mitä mä teen? Jaksanko mä niin kävellä silloin kotiin? Mä en kyllä jaksaisi yhtään ton M15 kommentteja tällä hetkellä. Jos se tulee kysymään TikTokin tänään, no koska tupelive? No mä olen tehnyt jo tupelive. En mä miten se sanois? En mä sen takia rupee, en mä muuta tupelimeä, jos se tulee pyytämään TikTokia, että milloin tupelimeä ja tollaista. En mä kyllä sen takia rupee tekemään uutta. Et. Se on voi voi, jos ei tule tähän liveen.
Mitä? Tänään tulee vielä toinen ilme. Joo. Jaha. Sen nimi on Metallimusiikki 5/5. Toivottavasti se M15 ei nyt tuu. Mitä tätä nettiä vaivaa? En tiedä. Näin pystyy lukemaan poistetun WhatsAppin viesti. Jos se tulee ämmi, niin mä laitan sen jäähyn. En mä kyllä jaksa tällä hetkellä 15. Toivottavasti se ei tänne tuu. On siinä streamille nimi. SD-kortti. Herätyksä siihen mun koputukseen? Joo. Mä rupesin sä heti nukkumaan takas. Ei, kyllä mä heräsin. Mä voin tota noin, niin en sen jälkeen saanut enää unta, niin mä nousin, mut sit mä härsin tossa huoneessa niin hetki aika jotta. Voi per... Mä oikeesti toivon, että se tyyppi ei tuu tähän liveen. Tunnun välein nyt tulee oksennus. Joo, ehkä sun ei sit kannata mennä lenkille. En tiedä miten huomisen työpäivä menee. Sä katsot sit mitä huomisessa työpäivässä sit tapahtuu.
Imbensille. Jos tämä pahuus ei ole kerran pysyvä, niin miksi me annamme vain... Jos se tulee M15 tähän nimeen, niin en tiedä mitä mä teen. Laitanko jäähyny vai mitä mä teen? Kun ei jaksa tällä hetkellä hänen kommenttejas. Miksi joku on mennyt kysymään, tai laittanut kommentin, mikä on 150 päivää vielä alkuun, niin kysynyt, että mitä tässä livestä tehdään? En tiedä. Mistä mä sen tiedän, mä en ole edes alkanut vielä. Eikö se osaa lukea vai mikä juttu? En tiedä. Kannattaa sen siksi lukea ennen kuin laittaa tuommoista. Kannattaisi juu. En tiedä, miksi mä en jaksa tällä hetkellä nää M15. Onko se se eilinen juttu vai mikä juttu? Varmaan se eilinen juttu. Ai mitä eilinen juttu? No se, kun sua ärsytti ihan hirveästi. Ja ne on taas jättänyt tälle. Juu. Huomasitko sä mun live-kommentti siihen nukkumislive? Huomasin. Joo. En mä jaksanut odottaa, että sä kommentoit siihen mun viestiin mitä. Mä kysyisin, että huomasitko. Halusin vaan sille ilmoittaa, että olin paikalla. Vaikka ei siitä ollut mitään järkeä siinä kommentissa kylläkään. Ja joku on laittanut helmikuun livestriimiin chattiin, että oikein hauskaa uutta vuotta. PS, vähän myöhässä.
Oi, oi. Tekis mieli sulla Enon tablettipelikanavan kommentit. Jos sä haluat, niin sulje. Sitten kun Mitski valittaa, että miksi suljet? No. Miksi ne sitten valittaa, että miksi mä suljen, jos ne ei edes kommentoi ollenkaan? Mitä järkeä siinä on? En tiedä. Vali, näitä et saa sulkea. No. Mitä vittu? Näitä jonneja vaivaa, kun mitä on valittu koko ajan. Mikä juttu rakas? 2 euroa, jonka arvo on 1000 euroja. Minusta meni kuvasi. Ei ole turhasta mulla. Oh, no episodi susanalainen ja Petrin kautinen me on omaa. Mä luin justo. Joku oli sitten ottanut salakuva Petrin ostajista ilman laseja. Ja tietysti. Niin, mitä nyt sekin laittaa lehteen. Niin. Facebookissa ja Instagramissa voi pian nähdä paljasta tissejä. Mä olen Instagramissa nähnyt jo. Joo. Tullut vasta. Oikein sellaista materiaalia. Eiks Instagramissa voi vähän muutenkin on näyttänyt? Ei, se on ihan alasta muuttu, mutta pikinejä kyllä. Jollakin on, mutta ne on peittänyt se kädellä se. Niin, ne on silloin sensuroitu. Näenkö chattiin? No näen, mutta mä en vaan nyt jaksa vastata. Mä oon tänä sellaisella tuunella, että mä en jaksa vastata. Ei niin se sun jälkeet. Tää ei oo ensi esitys. Osaat varmaan lukeekin. Että tää on huono laatu. Toivottavasti mä muutan vielä pois täältä pois. Tommi Läntinen ja... Voi sanoa, hyvä kesä!
Mä toivoisin, että mä muutan tätä pois. Ja sikana. Ei voi edes katsoa 720 kun pätki, niin... Tää talo ei oo hyvää mulle. Onneksi saatan vielä muuttaa täältä pois. Jäin 15 luulen, että mä muutan kuulemma Turku, vaikka mä en edes muuta minnekään muuta kuin lähelle keskustaa. En mä tiedä, miten joku voi luulla, että mä olen muuttamassa jo uuteen uuden niin paikkakuntaan. En mä mun kotipaikkakuntaan jätä. Jaha. Ei ole kuulu laulaa. Ai kuule, mutta ei saa mitään selvää. Kuuleeko sä? En mä tiedä mikä biisi tää on. Tommi Läntti sen nää. Niin mä tiedän. Mut ei saa selvää noista laulusta. Ei. Miksi se laulaa näin hiljaa? Jos se on kauhean matala ääni, että se ei kuulu niin kovaa se lauluääni. Millainen kohan 69 Nice live-keikkaa on? No. Ja niin kuin vaan tarkoitan, että jos sä olet siellä paikan päällä, niin sä olisit siitä laulusta selvä. No. Täti aina sanoi se, että kun se oli, niin se on kuulemma saanut, mutta en mä sen tiedä. Tällä hetkellä joutuu katsoa 360p ja onko se mukaan kivaa katsoa sellaista? No ei. Tai siis se kuuluu tohon, kun se on niin kootti musiikki, niin se kuuluu tohon. En tiiä. Ja sit sillä on vaan niin hento ääni.
Dead Starsin ääni kuuluu livevedossa mun muistakseni. Se kyllä on semmoinen matalalta möngertävä. Niin kuin Sixtina Naissikin. Kootti musaa myöskin. Minä se sanon mysää vahingossa. Kaikki kysyy, mitä teet? No, niin näyttää. Turun kysymys. Jaha. Täytyy laittaa toi kiusaaja jäähylle. Tai noin suora pännille. Heippa juustoperuna. Ihmen nimi juustoperuna. Nimetään 15 jo vielä riesen tänne. Taitankin teidän molemmat samaa tien, niin ei ihmeessä ollenkaan. Niin, ja sekin on yksi vaihtoehto. Muuta kuin ehkä TikTokin live. Ei, milloin tube live? No mä tein jo. Oi se tuu. Ei mä enää tänään ne. Mä veikkaan, että et sä muutenkaan tulis, vaikka sulla olisi migreeni, koska tuolla kuulostaisit, että siellä sataa. Ei on äsken näkynyt, että se on satais. Ai toi korina tossa näin, niin se kuuluu. Se kuuluu aina. Vai ei sataiskaan, niin se kuuluu aina. Jaa. Meitäis vaikka katsoa ulos ikkunasta, jos et usko. Toi on kurkkaamassa. Se olisi jo näynyt tuosta keittiöikkunastakin. Niin mä ajattelin, että jos siellä tulisi jotain vaikka vettä. No se näkyy se tuosta ikkunasta. Se on jännä, kun
Tässä kuuluu tämmönen sateen ääni kyllä. No se kuuluu meille aina. Joo. Vai ei saataiskaan? Tai sit se on toi rämmi. Niin se voi olla ränni, et se ränni vuotaa. Niin. Mennään sun liveen. Mun mielestä mitä teet on aika turha päiväinen kysymys. Sehän näkee tästäkin jo mitä mä teen. Tykkäys. On kyllä huono laatu. Mm. Äsken oli 3 kattoa ja nyt on jo 0. Mä kävin siellä. Äsken oli jo 3 kattoa ja nyt. Mitä näillä katsojilla on sitten mukaan kiire, ei pysty niinku ehdi mukaan kattomaan? Mut mä taisin olla se 3, koska mä kävin tuolla tykkäyksen pistämässä. Nyt olen minä vaan täällä. Sakuti Jonnet. Jos en mistä sitä tulla, niin mä laitan sen suoraan jäähyn. No niin, morjesta vaan kaikille. Nyt on tehty historiaa. Lordi from Finland on julkaissut tänä päivänä 7 uutta levyä. Ja kaikki levyt ovat musiikillisesti tyyliltään erilaisia. On diskolevyä, hard rock-levyä, rock-levyä, heavy-levyä, aikuisrockia, thrash metallia, industrial metallia. Ja joka läppä on nyt levyä. Ja tässä kädessäni on nyt paketti. Ja tässä on tänään julkaistu uusi Lordin boxi, Lordin Versity. Ja tämä sisältää nämä kaikki 7 uutta albumia. Ja nyt avataan tämä paketti äkkiä. Ja katsotaan, mitä nämä uudet levyt näyttää. Ja virallisena roskiksena toimii Lordi Roskis. No niin, Lordi. En mä tiennyt, että mulla on ollut tubetauko. Mäkä. Mikä ihme tubetauko, häh? Onks se yksi päivä? Jos mä olen striimaamatta yksi päivä, niin onks se silloin tauko? Ei, sitä voi vielä tauoksi. No. Jos mä olen viikon pois, niin no on. Sitten on ehkä enemmänkin tauko. Mä oon nähnyt monen toi jo. No eikö se oo nähnyt? En mä tota LP-versio oon nähnyt.
Se on melkein samanlainen kuin se ene. No ei se nyt aika vaikuta samalta. Mun mielestä se ei ole aina sellainen, jos on yhden päivän pois tubesta, niin ei se ole aina mitä tauko. Ei se ole vielä tauko. Jep, ei heti mä olevan paketti, boksi. Mä en sano ensin, se on menee samanlainen kuin no, mä haluan nähdä, millaiset ne on niin kuin LP-nä, kun LP-nä ne näyttää eriltä. Se on isompi. Mä näyttää, että millaiset ne on ne systeemit siinä. Tähän touhu ei ikinä, ikinä kyllä. Sinne Lordi Roskikseen lisää roskia. Lordi Versity. Aivan mahtavan näköinen boksa. Toivottavasti se avaa sen vielä, mitä siellä sisällä on. Aivan upea. Ja tosiaan 7 levyä ja nämä vinylit ovat värittään. Miksi joku luulee, että kun mä muutan näitä pois, niin nyt me ei olla enää kavereita? Mä en tiedä, mitä varten se selotti luulee. Se on mun mielestä ihan tyhmää. No on se aika hölmösti sanonut. Tota levymattoa mulla ei oo kyllä. Sitten on vihko, kuple. Miksi mua on koko ajan väsyttää, mä en jaksa? Ja tämä jokainen levy on... Jos sulla on migreeni, niin se vie voima. Tämäkin levy tässä... Jos sä pidät tänään lepopäivä, mä menen yksin lenkille, niin se on viisainta. Eikö mä voi pelata sun kanssa? Voit se pelatakin, mutta mä menen kyllä yksin lenkille kyllä kanssa, koska mun täytyy mennä lenkille. No joo, et täytyy. Ja täytyy mennä. Mene vaikka Hartsan kanssa. Mä voin mennä vaikka Hartsan kanssa, mutta se tota noin niin... Näitä löviä. Mä saan sen mun oloni kuntoon sitten. Ettei mun tää vierotusoira niin paljon häiritte. Huomenna taas. Huomenna taas uusiksi yritetään mennä lenkille. No Lordilla pitkä ura on. Naama on aina ihan kuuma. Onkohan sun kuumetta? Täällä levyn kannesta kuumaa. Eikö kannattaisi mitata, jos sulla on kuumetta? Sit sä et ainakaan mene lenkille. Upea! Millainen mä oon sun mielestä? Väsynyt. Ei edes kalpee. Oot sä vähän kalpee? Meidän julkaisuvuosi on näillä levyillä. Ei paljon kalpea, mutta vähän kalpea kyllä. Semmonen. Ja Pysmen Haak. Tämä on julkaistu 1984. Kasarikusa. On kyllä mahtava se. Mä taidan mennä sit lenkille, kun sulla on se TikTok-live. Joo, en mä tiedä, onks...
No kello on 2:30 ollut jo. En mä tiedä. Meneekö Hardsteiner siihen aikaan? Niin. Sitten siirrytään kahtelemaan. No sitä vois soittaa värisiä vinylejä. Eikö se? Kyllä mä yksinkin voi mennä. Eikö se yleensä jo in 2:30 menee? Menee joo. Ei voi muuta sanoa. Mä voisin nyt käydä soittamassa sen valmiiksi. Niin, kun se yleensä sanoo, että ei se heti mene lenkille, että se ilmoittaa kun se lähtee. Mm-hmm. Sitten se on hoidettu sitten, että mä pääsen lenkille. Sitten et aina mene myöhemmin enää. No en mä sit enää myöhemmin välttämättä lenkkiä enää tarvi, jos sun olo vaan jatkuu. Se oli pikainen. Mitä? Entä se oli pikainen? Se oli pikainen, se sanoi, että hän ilmoittaa sit, kun hän menee lenkille. Hän ei vielä mene. Täytyy tehdä jotain muuta vielä tässä. Ennen lenkkiä. Miksi ne on näin? Se vaan on semmonen. Ei sillä oikein maha mitään. He. Katsoja laittaa, että moi. Mä vastasin sille moi. Kun se lähti menen saman tien. Joo. Mitä järkeä laittaa moi viesti, jos se lähtee saman tien? En mä tiedä. En mä ymmärrä. Se on melkein vähän niinku talatti, että Jonttu, moi. Vähän niinku ammattikoulussakin, ne vaan turhaan sanoo moi. Ja sit se on siinä. Se on aina niin positiivista, että nämä 15 ei ole näkynyt täällä. Aina tässä on nimessä. Jaha, siitä tuli taas joku kiire, että piti heti poistua. Tämäkin on taas joku semmoinen uutinen, että ei saa luettu, kun se maksaa. Aina on kiinnostava uudelleen, niin sitten se maksaa. Niin, se on yleensä. Aina kun löytyy joku oikein mielenkiintoinen, niin sitten se maksaa. Onko sinulla sama juttu? No juu. Euroviisia.
tämä ei ole ensimmäinen kerta yhtyeellä. Okei, Super Fly Frank. Se näytti jo ensimmäisen. Sä missasit. Joo, kun mä menin soittaa puhelu. Kyllä mä tän videon jostain voi itekin löytää. Hieno värinen kyllä tuo levy. Ei oo aina tarvinnut laittaa M15 jäähyn. Ei. Heti kun mä puhun M15, niin katso jo poistuu samaa tie. Niin, jos sulla on M15 yhteystiedot, niin se pystyy ilmoittamaan kylläkin se. Paitsi miten tarvitsisi tietää, ketä on M15 oikeesti. Ne pystyisi ilmoittaa silloin. Sit se ainakin nähden jäähyn, jos se tänne tulee. Koska en jaksa hänen kommentteja. No ei mikään ihme, jos on migreenikohtaus ja pääsärki ja vattaa polttaa, niin ei mikään ihme, ettei jaksa. Se taisi olla eilen se migreeni. Tänään jatkuu. Jep. Seiska uutisoi, että suhdehuhu totta. Erna Husko ja Jaakko Parkkali suuntasivat yhdessä ulkomaille. Onko se mukaan suhde, jos suunta ulkomaille? No voi se ollakin, ei sitä tiedä. Ne voi olla vielä tavalliset treffit tai jotain tollaista. Niin. Ei se välttämättä ole vielä suhde. No ei välttämättä. Eikö siska tykkää nimitellä nuoruja, mitä ei pidä paikkansa? Tykkäähän se. Onhan se totta kyllä. Miksi mun puhelinmikrofoni taas kuulostaa tälle oudolle? Ootas, mä menen katsoa omaan tupeen, miten mun mielestä kuuluu sun puhe tuossa livessä. Koska se voi olla kans yhteysjuttu. Tai sit sun tippunut monta kertaa lattiaan taas. Ootas, miten tässä kuuluu. Ei helvet. Sori. Mä menin niin paljon nauruttamaan. No niin, odota. Mä yritän nyt saada sen. Voi sun no. Kansas. No niin. Eikö se kuulu ihan hyvin? No joo. Joo, ei se oo rikki. Joo, se on vaan yhteysjuttu. Joo, varmaan M15 tulee kysymään, milloin tupe livee? Sitten se tullu. En aina vastaa sinne. Ei tarvi vastata. Video erikoisia aksolotleja esitellään Meksikossa
voivat luoda jopa irronneen päänsä takaisin, eivätkä kasva aikuiseksi. Silloin kun mä kuulin sen yhden päivän sen vihelyksen ja mä huusin, että hiljaa, niin se heti tuli. Tai siis ei se ole viheltä, niin heti tuli hiljaista. Aa, siis täällä solussa. Niin. Ketä vihelsi silloin? En mä tiedä, varmaan kuulin siitä tuolta. Niin, niin. Se oli sä, siinä. Sä otit jokin kunnon huudon siihen, ei saa vihelsi. Joo. Mun teki mieli katsoa toi Aksolla tuli video. Mä pistän mutelle sen takia, että mä varmistan sen, ettei tuu copyrightia. Jos siinä on copyrightia. Tää on varmaan tullut jo copyrightti, koska mä olen kuunnellut musiikkia. No sit mä voin laittaa. Hieno copyrightti olikin. Aika erikoisia noi Axolotlit. Mites mennee? Migreeniä. Ei se muuta. Mä sijaan on koperoitti. Tuo menee Axolotleja. No hitsi, se ei näyttänyt. Mitä teet tänään? No en mitään. Que pueden regenerar piel, músculo, hueso, vasos sanguíneos, nervios, corazón, cerebro. Entonces eso pues ha llamado la atención en el ser humano. Vitsi, on kyllä huono laatu. Ei se ole mitään selvä. Oispa siisti olla itse Axolotl. Jos sä katkaset käden, niin se pystyy kasvattaa itse takaisin sen käden. No just. Se on semmonen eläin kuulemma tämän jutun mukaan. Tai jos siltä katkeaa pää, niin se saa sen pään takaisin kasvatettu. No just. Siinä oli Axolotleja. Mä syyttää pääsärkeä vattapalutta, ei kiva. Pitäisikö sun mennä vielä yrittää saada unen päästä kiinni ja olla yksi? Se on myös kotoni. Sun mind, klassikko soundi. Saijus on klassikos. Saa nähdä, miten huomista työpäivä menee. Sä katsot, miten se olotila muuttuu siitä huomiseen. Missä töissä oot? No. Mä noilla videoilla olen puhunut siitä, mutta en kerro enää. Niin se tii töissä. Siinä yhdessä sun löytämässä trap-artistissa, niin yhdessä biisissä, ihan niin kuin se sanoi, että vetetään töissä. Ja niin kuin se sanoi, että just mä sanoin, että en kerro, mikä on ongelma, kun ei tajuu. Just minuutissa. Ei ole pakko kertoa.
Älkää nyt kinuko sitä. Just minuutin sitten mä sanoin, että en kerro. Niin mä aina sinne, mitä Jonneja haluan tulla. Niin. Niin. Ja vaikka ne on uhannut tulla, niin ei ne silti ole tullut kyllä. Missä oot töissä? Jaaha, en jaksa enää vastata. Jos mä olen aikaisemmin jo sanonut, että mä en halua puhua siinä, missä mä oon töissä, niin ei se varmasti silloin kuulu teille. Kuttako jo uskoo? Pitääkö oikeesti rupee pännäämään tuota, jos... En mä jaksa enää, jos... Jaha, eli siis pitää. Jos ei ymmärrä, että mä en halun kertoa, niin siin... sori Jootu. Ja minä en oo Jootu. Sori nyt vaan. Eli Retu aina ipännätään. Jos tää netti vaan toimis. Hei. Heippa. Noin sinne lähtin parin Jonnea jäähylle. Tai siis pännille niin sanotusti. Onneksi on nykyään tabletti, millä voi tehdä, jos puhelin, jaha, täytyy siis toikin laittaa onsipännille. Heippa! Sinne toi lähti toi onsi. Miksi ne voi tajuta, että jos mä en kerro, niin sit on turha kysyä. Mut joo,
mä lopettelen tämän live tähän. En ja aloitanko uuden live saman tien, mutta saan nähdä. En mä varmaan aloita. Aloitan varmaan illemmalla. En ja tuleeko sitten M15 kommentoimaan, jos mä teen illalla live, niin katsotaan, miten käy. Mutta joo, tämä live on nyt tässä, se on moro.